Heippa kaikille. Mä oon Maria Kihlström, erityistason seksuaaliterapeutti. Mut tunnetaan myös tietokirjailijana, TV-hostina, Puhumuru-podcastista ja Puhumuru-instatilistä. Mä rakastan ihmisiä ja ihmisyyttä. Mun työn ydin on seksuaalisuuden äärellä, mutta ennen kaikkea mä oon ihmisenä kanssakulkija toisille. Mä teen sitä perustyössä seksuaaliterapeuttina, mutta myös somessa, koska mä haluan auttaa ihmisiä laajemmin ja antaa tietoa asioista, mistä me kaikki ansaitsemme saada tiedon, koska jokainen meistä on arvokas ja on ihan mieletöntä olla Terveyssummitissa mukana, koska seksuaalisuus on tärkeä osa ihmisen hyvinvointia.